sulle sitä soittelemaan. Ja... Eihän sille mitään, mamma. Kesänä parhaita puolia ja... Kaikki pitää vaihtaa. Mikäs tässä? Eipä mitään hätää. No, kaikki hyvin. Täällä kesäisessä Suomessa. Joo, hyvä! Jaa, siellä onkin lavalla muusikkokollega, tuommoinen lastenmusiikkia esittäjä. Arvostan kyllä, arvostan tulle, että ei ole helppo laji. Aika hieno, hieno habitus tuolla muusikolla. Live-musiikki on kyllä, se on hieno asia. Tänään onkin täällä Suonenjoella Risto mukana. Risto soittelemassa tuossa tuota perkussioita. Perkussioita täällä. Mitenkäs Risto ensimmäinen tämä, ensimmäinen puolisko meni? No ihan okkohan se. Joo. Hyvinhän se meni. Kyllä, kyllä. Nyt on tässä mä vielä... Mä kävin tuota, hakemaan sen Haskin alle. Haskin alle? Kävin siinä. Elää, elää. Piti mansikata asti, mutta mä astin sen Haskin alle. Aha. Joka tapauksessa. Ihan okkohan. Kyllä. Kohta ruvetaan... Vähän lisää soittelemaan tässä Riston kanssa, että... Joo. Näin. Ei se tässä muuta, mutta moni kaveri on sanonut, että ei hermo kestä tehdä. Niin, hermo, se voisi olla, mutta ei. Minä olen vastannut, että entä hermolla, että hermot lepää ja kädet tekee töitä. Aha, joo. Niin. Miten kauan esimerkiksi tuon niin kuin liivin tai hatun tekemiseen meni suurin piirtein? Milloin on ne aikaa laskemista? Se koko puku, tai niin, 4 kuukautta. 4 kuukautta puku, joo. Siis, mitenkä sinä pystyt liikkumaan puhussa? Se on niin kuin tavallaan, että täällä on tuo liivi alla. Joo, joo, joo. Ei ne muuten, ei on kyllä on kyllä taitava. Kyllä jään sanattomaksi nyt kyllä. Että kiitos yllätyksestä. Joo, ei vittu ruveta sun liivin hankkimiseen. Joo, vautsi. Ja Kuopiosta saa näitä hekittömiä tikkuja, missä ei rikkiä ollenkaan. Aha, joo, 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 joo. Koska katun kulma, semmoinen liike, niin sieltä saa. Joo. Ei voitu rupea tekemään. Oot kyllä aika mestari, kyllä pitää sanoa, että... Vau. Wow. No. Tauluja ja... Hattuja ja... Paitoja, mutta... Täällähän on sitten... Mansikkoa. Pitäähän sitä olla Suonenjoella mansikkaa. Minä just ostin emän kanssa tästä täällä muuta. Muuta täällä. Ahvenvileitä. Ja jälleen paitoja. Ja... No totta kai metrilakua tiellä. Kahvio. Ja mikäs tiellä? Siellä tämmönen hieno, hieno hevosmobiili. Tuota pitää käydä kyllä kahtomassa tuota tieltä. Pikkuse. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma. Siellä on. Oli se silloin, kun Kuopion torilla tämmösen Vossikan kyvissä saan soittaa keikan tässä. On sitä useampi vuosi. Ajettiin Kuopio
Kuopion toria ympäri ja soitettiin tota Hummani hei ja muuta tämmöstä. Aika hieno oli kyllä. Semmoinen keikka, mikä kyllä jää mieleen. Mieleen jäi. Suonenjoen mansikkakarnevaalit. Nyt näyttää tältä, kun lähtee heppo liikenteessä. On se hieno. On se vaan hieno yhdistelmä. Joo, onneksi sattui taas tämmönen hyvä juttu, että suohan olla tässä varjossa nyt. Toi auringossa soittaminen on, se on tosi inhottavaa. Tässä vielä toi lastenmusiikki, tää trupaturi, niin vielä soittaa pari biisiä. Sitten myötä se jatketaan. Ja hyvin on männy ja tänään ei tukka tota musiikkia tässä videossa yhtä, koska pidetään Risto Puukua tässä, niin on meidän ainut kamera tässä, niin kun mä katsoin niitä sanoja siitä väliltä, niin eipä voi kuvata sitä. Mutta ei mitään. Hyvässä hapeessa ollaan Riston kanssa tässä ja tälle, että tästä jatketaan. Hyvä, kiitos. No nyt on kyllä kovaa. Kaatokkepas. Taiteilija Kari Tapio syntyy tällä torilla sijainnessa sairaalassa. Ja Kari Tapiohan on tietä tuota Suonenjoelta kotoosi. Ja siinäpä se nyt on Kari Tapion tämmönen hieno tämmönen monumentti. Siinä on. Myrskyn jälkeen sanat. Oi. Tää on hieno. Tämä on kyllä. Hieno hetki. Taiteilija. Tämmöisiä ei ihan pikkutrupaturille pysy uran jälkeen. Mutta aika jänne olla tässä tämän muistomerkin täällä luonto. Että Kari Tapio teet hienoa musiikkia muun muassa kuin taivaisiin. Erittäin hieno biisi. Ja siitä on ilo ollut soittoa. Kiitos hyvästä laulusta. Lepä rauhassa, Kari.